Jarmo täällä, ja tämä on mun miljoona teambuildi NHL 16, mikä oli vähän odotettavissa, ja myöskin muutkin miettinyt, että missä vaiheessa tulee iso tiimipäivitys. Kyllähän se sieltä osittain tuli, mutta toisin kuin viime vuonna, te olette nähnyt jo suuren osan näistä pelaajista aikaisemminkin täällä. Tää päivitysvideo on just oleellinen sen takia, koska tää joukkue tulee jatkaa mulla käytännössä loppuun saakka tässä nyt, kun tätä peliä mennään sen elämänkaaren päätepisteeseen. Ja siihen asti nää siis tulee olemaan ne äijät, jotka sinne päätyyn asti tulee tän koko homman viemään niin sanotusti. Joten mitä tässä videossa tulee tapahtuu, niin mä tuun yksitellen kuitenkin aika nopeasti. Se menee yhtä nopeasti kuin 30 tonnin joukkueen rakennuksessa, niin näyttää nämä pelaajat alkuun. Sen jälkeen mä käyn ne yksitellen läpi, että millä hinnalla ne ostin ja mitä nyt ikinä tuleekaan siitä. Noita infotietoja niihin liittyen. Ja sen jälkeen mennään sitten ihan normi, kato kun tää on ihan normi teambuildi-episodi periaatteessa, niin pelaamaan sillä ykkösdivarissa yksi rankattu matsi. Joten aloitetaan täältä näin ykkösmaalivahdiksi. Mov Ben Bishop. Pakistoon. Lähtien kolmosparista. Mov Hampus Lindholm. Mov Rasmus Ristolainen. Mov Morgan Riley. Mov Aaron Ekblad. Toty Mark Edward Vlasic. Ja viimeisenä Mov Adam Larsson. Hyökkäykseen Mov Mike Hoffman. Mov Mark Stone. ASG Patrice Bergeron. Toty Nino Niederreiter. Mov Blake Wheeler. Mov Matt Duchene. Mov Evgeni Kuznetsov. Mov Philip Forsberg. Mov Ryan Kessler. Mov Connor McDavid. Mov Jack Eichel. Ja Toty Jordan Staal. Ja sitten vielä erikoiskentällisiin taikatemput. Ja näin sinne jotain järkevänkin oloista. Tässä on siis koko joukkue, ja nyt käydään yksitellen kaikki pelaajat lävitse. Kakkosmaalivahdiksi tähän tiimiin tulee luonnollisesti se heikoin mahdollisin, mikä sieltä vain on löydettävissä, joka on Andreas Jenike. Tosin Kleini olisi luonnollisesti vähän huonompi, mutta kokonaisuuden puitteissa 6-2 riittää kakkosmaalivahdille vallan mainiosti. Ensimmäisenä Mov Bishop. 94 kokonaisuus Movember kautta vuoden joukkue Ben Bishop. Mä ostin tän 225 tonnin nykyhintasta 80 tonnia, se meinaa voittotappiosuhdetta -20%. Mulla on tää luonnollisesti sen takia, että vaikka tää on lefti, niin tää on tän pelin pisin leftin maalivahti. Ja mä yhä perustan siihen pituuteen sen verran, että mä luotan tähän Bishoppiin. Jos olis esimerkkipaalu Steve Mason ollut vähän halvemmalla, ois senkin voinut sieltä snatchasta. Mutta muuten niin Bishop riittää vallan mainiosti. Hintalautasuhde on erinomainen ollakseen vain niinku sitä sorttia, että näin. Ja kun mä ilmoitan näitä viimeisiä myyntejä tässä, niin ne on otettu 11. huhtikuuta, eli silloin kun Ultimate Pack oli tuota noin niin maanantaina 11. huhtikuuta, niin ne hinnat oli silloin vähän alempana vielä varmaan luonnollisesti. Ja nyt tässä on Ben Bishopin viimeisin myynti on 200 sen sijaan, mutta ei sillä sen väliä nyt siinä enempää. Sitten pakistoon, josta ensimmäisenä Rasmus Ristolainen. Ja nyt tullaan näihin siihen, että te tuutte tässä, kun mä kerron näistä hinnoista, niin tuutte huomaamaan, että mä oon samaan aikaan sekä tosi huono, että todella tainnut jokseenkin edes hyvä marketin pyörittäjä, koska Ristolainen luonnollisesti ostohinta 8 tonnia. Tässä näkyy myös nyt sitten noi mun statistiikat noille, eli ROV-kokonaisuus ja RRP-prosentit tällä hetkellä vuoden joukkueen offensiivisen vuoden joukkueen jälkeen. Nykyhinta 70 tonnia, niin sehän meinaa sitä, että voittotappiosuhde on aika hulppea, +770%. Ja Ristolainen on täällä sen sijaan, että pakistossa nyt ei tarvi niin kauheasti katsoa, että onko siellä nyt kolme pakkiparia ihan täynnä nyt kaikki. Samoin hyökkäyksessä, että ei siellä nyt ihan täyttä 12 hyökkääjää tarvii ihan samantasoisia eliittiäjiä olla. Eikä pakistossakaan Ristolainen lähtökohtaisesti on mun heikoin pakki, mutta sillä silti koko löytyy. Sillä on ihan järkyttävän törkeen kova lämäri.
Ja kaiken kaikkiaan se on isämaallinen lisäys tähän joukkueeseen. Jotenka luonnollinen valinta sinne. Ja muutenkin viimeisin myynti suhteessa hintalaatusuhde on kyllä tosi hyvä. Ja se tulee huomaa tästä joukkueesta, että tämän pelaajan hintalaatusuhde on aika hyvä suurimmalti osin. Hampus Lindholm 91 kokonaisuus Movember kautta Community Team of the Year. Ristolaisella siis oli Flash Forward-kortti siinä alla ton Movemberin samantasoinen kortti sen kanssa. Lindholmi osti 17 tonnia nykyhinta, 65 tosi viimeisin myynti nyt vähän pompannut tosta, mutta silti profiittia tulossa. Elikkä vihreä väri meinaa sitä profiittia ja sitten punainen väri tappiota jokseenkin. Hinnat nousussa, se on kyllä hyvä, että tässä nyt voisi laskea uuden viimeisimmän myynnin tänne joukkueelle, koska eilen se oli 2,7 miljoonaa, mutta nyt se voi olla vähän enemmänkin. Lindholm myös jatkaa sitä samaa rataa, myös tämmönen pitkä, hyväkokoinen, hintalaisuhdeltaan hyvä pakki. Ja myös kätisyydet ja kuntoisuus piti tässä pakistossa täsmätä, niin täällä on kaikki kolme raittia, luonnollisesti tällä puolella ja leftit tällä puolella. Sisäksi kuntotasot on semmoiset, että Ristolainen 85, Lindholm 84, sitten tässä on 85-85 ja ykköspakkiparissa on 89-87. Elikkä se vähän pomppasi siinä sitten, joten ykköspakkiparissa luonnollisesti Vlasicin kanssa on silloin Larsson. Kakkospakkiparissa Morgan Riley. Tuossa näkyy pienessä statistiikat. Ostin 23 tonnia, nykyhinta 60 tonnia ja siitä profiittia reilut 150%. Pulppeaa. Riley, vaikka se ei ole niin kova, ja mä hänen rooleista välitä, eli tän joukkueen kemia, mikä nyt täällä näkyy, on 95, mutta sillä ei ole väliä. Mä en välitä tästä HPKP-asetelmasta yhtään mitään. Mulle se ei merkkaa mitään, mä en oo huomannut siinä mitään eroavaisuuksia. Jotenka silloin Morgan Riley on tämän joukkueen se offensiivinen dynamo siellä. Nopeutta löytyy ja käsiä löytyy enemmän kuin ehkä sitten taklaamista ja puolustusta, mutta ei siinä mitään. Kyllä tää pakistossa ainakin yksi tämmönen äijä tarvii olla. Se siinä Rileyn perustelut oli sitten siinä. Toisella puolella Ekblad, joka on ihan ylivertainen suhteessa tuohon Rileyin, mutta siis, no, totta kai. Mutta silti, niin tähän joukkueeseen saatiin vaan kolme semmoista hullua eliittipakkia kokonaisuuden puitteissa. Totta kai mun pisteet sanoisivat jotain ihan muuta tässä kohtaa Ekbladin suhteen, tai siis tarkoitan noiden seuraavien pelaajien suhteen, koska Ekblad on lähtökohtaisesti hyvä. Ostohinta 17 tonnia, nykyhinta 150 tonnia, eli voittotappio on se plus 785%. Ekbladin pätee sama kuin muihin, sillä on tosi hyvä koko, kaiken kaikkiaan. Ja totta kai nämä on näitä Movembereita, mitkä sai sitten lopulta sen totyn. Ja koska niillä oli lähtökohtaisesti silloin, kun ne Movemberit kortit oli paketeissa, niin ne oli niin huono kokonaisuuksisia, joten niitä sai paljon paketeista ja niitä on myös paljon myynnissä. Ja sen takia myös näillä kaikilla on niin hyvät hintalaatusuhteet. Sitten kun mennään ykköspakkipariin, niin täältä löytyy Adam Larsson, joka myös sai sen totyn U24 totyn muodossa. Adam Larsson, ostin sen 9 tonnia, nykyhinta 100 tonnia. Ja se meinaa yli 1000% profiittia. Kyllä vain, kyllä tästä tuli sitten vaikka mitä, että tällä hetkellä pakiston kanssa mä oon kaikista profiitin puolella, mutta katsotaan tuolla hyökkäyksessä sitten, että mitä mä menin oikein sössimään siellä. Larssoni pätee sama kuin muihinkin. Sillä on hyvä koko ollakseen tommonen pakki, jolla liikkuvuus ja pituus yhdistettynä noihin muihin ominaisuuksiin, se tekee näistä kaikista pakeista tosi hyviä. Paitsi Rileys, joka on 185. Mut niin on myöskin Mark Edward Vlasic on myös 185. Ja se on puolustava pakki ja sen puolustus on 97, joten sen takia tää oli luonnollinen valinta tähän joukkueeseen. Hintalaatusuhde on ihan hyvä, koska mä oon tosta Vlasicistakin vähän profiitin puolella. Ostin 140 tonnia, nykyhin 180, sitäkin plus 32% profiittia. Ja Vlasic on täällä just sen puolustusattribuuttien kanssa. Sitten juuri syötön meidän läpi, koska sillä on niin hullut puolustus- ja mailatietoisuudet. Se tekee Vlasicista hyvän tähän ykköspakkipariin, kuntotaso täsmää aika hyvin. Jotenka tässä on tämän vuoden pakisto. Ei pakistossa tarvii oikeasti olla semmosia ihmeellisiä offensiividynamoja. Mä tajusin sen vasta tänä vuonna. Toisin kuin viime vuonna mulla oli siellä jotain Keith Janleyä ja Chris Letangia ja Erik Karlsson ja tosin siellä pakistossa. Mutta tänä vuonna täällä ei ole mitään isoja nimiä. No ei tarvikaan olla. No pakkeja. Mitä ne tekee? Ei paljon maaleja tee. Jos mä teen viivalta maalin, niin silloinkin se on joku hyökkääjä, joka tekee sen maalin silloin. Joten sitten hyökkäykseen ja täältä ensimmäisenä Mike Hoffman, joka on selkeästi lähtökohtaisesti heikoin hyökkääjä tässä tiimissä. Ainakin jos laitureiden kokonaisuuksia katsoo, niin heikoin muu on niiden raitti 92 tuolla sentteriosasto on tietysti vähän heikompaa, mutta muuten Hoffman on just siellä niin. Hoffman, ostin 8 tonnia, nykyhinta 80. Tai siis tossa näkyy viimeisin myynti myös, mutta voitotappiosuuden hulppee plus 967% profiittia. Ja Hoffman on se niin sanottu nelosketjun laiturin täyte. Ja mulla se on 90 kokonaisuus toty kautta Movember. Kortti Hoffman siellä.
joka ei oikein ole missään muualla paitsi lisähyökkääjän paikalla silloin, kun sitä vaaditaan. Kuntotasot voit käydä läpi hyökkäysketjulle, eli Hoffman on 83, Bergeron 85, 84 Stone ja Bergeron alivoimalla. Tässä ketjussa Wheeler, Duchesne 85, Niederreiter 84, Wheeler, Duchesne on alivoimalla. Tässä ketjussa 85, 88, 85, Kessler on 3 miehen alivoimalla. Ja sitten 85, 87 ja 85. Kuntosääntö pätee, eli 3 eroa joka paikassa maksimissaan, ja se riittää vallan mainiosti. Patrice Bergeron. Yksinkertaisesti, tää jätkä on pakko olla tiimissä. Ihan sama missä sentterin tontilla. Alivoimalla varsinkin on todella tärkeä olla se siellä oikeesti loppujen lopuksi. Vaikka se ei mulla saa niin paljon pisteitä, vaikka se prosentit on jotain mitä semmosia, mitä laitureilla on niinku ihan ylivertaisia tähän nähden, niin aloitusten takia se on pakko olla täällä. Ja sillä on kaiken kaikkiaan niinku muutenkin ihan hyvät ominaisuudet suhteessa siihen, että sillä on niinkin hyvä ominaisuus ja valmiiksi niiden aloitusten muodossa. Mä astin tämän 242K, eli nykyhinta 190K meinaa tuossa miinus 20% tappiota tällä hetkellä, mutta ostin sen nyt vasta, eli hinnat laskee tietysti tässä näin, ja mä ostin tämän jo kauan sitten, ja sama pätee näihin muihin, että kyllähän ne hinnat laskee, olisi kannattanut odottaa näin pitkään, mutta eihän mä nyt sitten odottanut, ja sen takia näistä tulee sitten tappio suurimmasta osasta näistä äijistä, mutta ei siinä mitään, kunhan sai tiimin kasaan, se oli ihan jees. Mark Stone täällä seuraavana vuorossa. Tuommoiset näyttää lukemat, ostin vaan 8 000 ja nykyhinta on 135, eli plus 1500% profittia. Oi. Ja silti Stone vasta nelosketjussa. Se on kyllä tosi hyvä, mutta se pelaa sitä alivoimaa ja myös näin ollen. Tälläkin Stonella taas hyvä koko, vasen laita voimahyökkäin raitin äijä. Alun perin sai tosi halvalla Movemberiltä ja sen toki se hinta on onkin alhainen, vaikka jatkaa joku 94 kokonaisuus. Siis haloo. Huhhuh, sentään. Kolmos sentterinä Matt Duchesne. Ja mitköhän tää jätkä on täällä? No, 85 aloitukset, vaikka se on tän mun jengin lyhin pelaaja pituudella 180, niin sen nopeus on vaan niin huima, ollakseen kuitenkin vaan 90 kokonaisuus ja muutenkin aloitukset, niin se on vaan pakko olla täällä. Vaikka sitä tappiota tulee eniten, mä astin tai jotenkin vähän huonoa aikaa. Ja Colorado ei lopulta päässyt pudotuspeleihin, ja lopulta kuitenkin, hei, Duchesne tulee MM-kisoihin, älkääs nyt jaksako siinä, sieltä tulee vähän kortteja, sen takia se hinnat on jo noussut, kun sen Kanadan joukkue julkistettiin sinne MM-kisoon. Se oli 140 000 vielä eilen, nyt se on 155 näköjään. Elikkä tästähän on tulossa mukavaa kevättä kattelessa, jos Duchesne ja sitten varsinkin tuo mun kakkosentteri Kessler saa kenties vielä päivityksiä, koska muuthan ei niitä tuskin enää saa tästä tiimistä, mutta Kessler ja Duchesne voi. Täällä näin löytyy tämmönen jätkä kuin Blake Wheeler, ja mä ostin tän jätkän sen koon puolesta. Elikkä mulla oli alun perin Artemi Panarin täällä, mut mä myin sen, koska siitä sai niin hyvän profiitin, hehe. Jotenka tänne sitten ostin tämmösen Wheelerin, josta mä oon jo kuitenkin miinus 22% tappiolla tästä ostosta, mut se on vaan niin biisti, että pakko ostaa tänne yksi tämmönen hirveä iso hyökkää ja vähän tasapainottaa näitä muita juttuja. Wheeler ei oo niin nopea, mut koko sit löytyy niinku ihan senkin edestä ja vitsi tää on kyllä biisti, kun täällä on jo vähän päässyt jo koittaa. Kyllä se jyrää äijää, huhhuh. Ja vielä jatkuu Nino Niederreiterin kolmosketjuun. Elikkä mulle jäi semmonen yksi kolmosketjun laiturin täytepaikka auki, ja mä täytin sen sillä parhaimmalla hintalaatuisuuden pelaajalla, joka tällä kertaa oli Nino Niederreiter. Koko on optimaalinen hyökkäjällä, leftin laituri, offensiiviset statsit ihan huimat, ja kuitenkin mä oon tehnyt siitä miinus 14% tappiota tällä hetkellä. Jatkaen kakkosketjuun Ryan Kessler ensimmäisenä. Ja jotenkin käsittämättömästi jopa niinku ainoana pelaajana, mitä mä oon ostanut tässä viime aikoina vasta, niin mä oon sit profiitin puolella, koska siitä tuli se merkkipaalu tyyliin saman tien, kun mä olin ostanut sen plus 29% voitolla, kun ostin 171 000 siinä. Ja kun te huomaatte näistä sentteristä, niin niiden taso on selkeästi mun statsilla noissa RRP-prosenteissa ja roveissa vähän heikompi kuin noin laitureilla, koska laitureista heikoin oli Hoffmanin 87 rovi, ja sitten senttereistä vaan Staali pääsee 84 yläpuolelle siis. Ne on siinäkin jotain. Kessler on täällä jälleen niiden aloitusten takia. 90 aloitukset, nopea, isokokoinen pelaaja. Kyllä tää on semmonen optimipelaaja, siis kaikki tämmöiset hyvät aloitteet, niin niitä on vaan pakko olla joka tiimissä. Mut sit jatketaan tänne vasempaan laitaan. Philip Forsbergista tuli myös se toty nyt sitten. Ja sehän kulminoitui sitten mulla taas hulluna 187% profiitilla, koska oli ostanut sen vaan 51 000. Ja nää kahden ekan ketjun laiturit on kaiken kaikkiaan ihan huimia tässä. Mulla se on top 3% täällä, joka meinaa unelma joukkuetasoa. Tosin Niederreiter, Stone, niin oli ollut myös top 3% jo hyökkäistä aikaisemmin. Mutta Forsberg on vähän Stonea nopeampi, sillä on parempi kunto kuin Stonella.
Ja kaiken kaikkiaan niin onhan se nyt vähän Stonea sitten optimaalisempi pelaaja vähän ylempiin ketjuihin. Vielä täällä oikeassa laidassa loistava lahjoituspelaaja. Senpä takia tässä statistiikassa voittotappiosuhde on, sitä ei voi määritellä, koska mä en oo ostanut tätä pelaajaa. Niin eihän nollalla voi jakaa silloin, jotenka silloin se on indefinite se voittotappiosuhde. Kuznetsov on jo top 2% vielä parempi. Ja Kuznetsov on täällä sen takia, koska tää on kovin lahjoitus, mitä mulle on ikinä tehty. Siis suhteessa siihen, että missä kohtaa vuotta se on tehty. Just joulun alla, kun siitä tietää, että se on siellä pistepörssin kärkiseudulla ja varmaan toty tulossa ja varmaan toty lopulta tuli ja se myös pysyy tässä tiimissä kyllä loppuun saakka. Jos otetaan niitä myöhäisemmän vuoden giveaway-pelaajisto, niin kaikki muut mä voin antaa pois paitsi tätä Kuznetsovia. Ja tietysti Aikel, koska se on mulla untradable. Enkä mä sitä ole pikamyynnä nyt sentään. Mutta sen sijaan jatketaan ykkösketjuun, josta ensimmäisenä ykkösentteri Jordan Staal. Tää on se puolustusaspekti tässä ykkösketjussa. Iso, vahva, hyvät aloitukset ja defensive minded, koska puolustustätsit on paljon parempi kuin hyökkäät. Mutta missäs ne laiturit oikein menee, niinpä niin. Joten sen takia Staal on optimaalinen ykkössentteri 6%, ja tosin se hintalaatusuhdekin oli niistä, joiden aloitukset on 85+, niin paras. Vaikka voittotappiosuhteessa mä oon jo paljon jäljessä, miinuksen puolella, punaisen puolella aika paljon, mutta ei siinä mitään. Laidassa Connor McDavidin movi, josta mä oon vielä yli 400% voitolla, vaikka se lukema olisi ollut kyllä aika huiva siinä vaiheessa, kun se maksoi vielä joku 650 tonnia, mutta nyt se on tullut alas. Market crash on ollut kyllä erittäin epäkohtelias McDavidia kohtaan, koska sen nykyhinta on 220 tonnia. Ostohinta tosi 43 tonnia, niin ei voi oikein valittaa. McDavidin koko on optimaalinen hyökkääjälle, se on sairaan nopea, siinä on kaikki offensiiviset statsit ihan huippuluokkaa. Ja aho, sen viimeisen myynti on jopa noussut tosta jo aika paljonkin itse asiassa. Ja viimeisenä pelaajana Jack Eichel, joka on myös jälleen määrittämätön voittotappiosuhde, koska mä en oo ostanut tätä. Mä oon saanut sen paketista. Kas näin. Movember. Se nykyhinta on kuitenkin 170 tonnia, niin kyllä se lasketaan siihen loppusummaan loppujen lopuksi. Se on mun ainoa pelaaja, mikä on yhä top 1% mun RRP-prosenteissa. Kaikki muut on 2-3 tai siitä alaspäin sitten tietysti. Jotenka tässä on joukkue kokonaisuudessaan. Aikkeen myös jälleen se optimaalinen pituus hyökkäälle 1.88. Ja Raitin erittäin pahva jässikä kaiken kaikkiaan. Voisi kertoa, että joukkueen keskipituuksi esimerkiksi hyökkäille keskipituus on 187 senttimetriä, pakeille 190 senttimetriä. Se on aika optimaalista, kyllä sanoisin, että tää on tosi optimaalinen joukkue. Ja mä maksoin tästä just karvan verran alle 2 miljoonaa yhteensä. Elikkä se meinaa sitä, että mä oon näistä kaikista alkuvuoden Movember-hössötyksistä vieläkin paljon plussan puolella, yli 700 tonnia plussan puolella, vaikka mä oon vähän törsännyt näihin johonkin uusiin kalliisiin pelaajiin täällä. Ja vois laskea se viimeisin myynnin nyt tämän päivän suhteen, vaikka se oli eilen 2,75 milliä. Alle 2 miljoonan joukkueen teambuildi, että jos hintarajoitus on 2000, niin kyllähän siinä nyt on sitten semmottia meininkiä, että tämmösen joukkueen mä ainakin sain tästä pelistä sitten lopulta aikaiseksi. Tämän joukkueen tämänhetkinen viimeisin myynti on 2,916708 miljoonaa, 2,9 miljoonaa. Mä oon tänä vuonna jo ehtinyt tässä vaiheessa tehdä jo noita back openingeja peräti 2 kappaletta, se ei lisäksi vielä kaikki giveawayt päälle, niin ja sitten mä en oo saanut samanlaista 500 tonnin stiiliä niinku Crosby niinku tänä vuonna niinku viime vuonna, jotenka vähän ymmärrystä nyt tähän peliin, hei. Mut mä nyt näytän tästä yhden ranked-peliin, minkä mä meen hoitelemaan täällä näin, tällä joukkueella. Ja tähän testirankediin tulee vastaan Karjo 25515, Pittsburgh jotain, siitä niin. Mullahan näkyy sitten täällä tämmönen jätkä kuin Mark Stone, aina kun menee peliin, koska kapteeneja mulla ei oo lasetettu, sillä on Thorntonin joe, joka hienosti viimeisteli itsensä neljäntenä NHL:n pistepörssissä tänä vuonna. Olen kyllä huikea äijä ikäisekseen. Ihan normimatsi, eiks niin? Olis voinut sanoa, että joukkueen keskinopeus on se melkein 9-8 pelissä, niin kyllähän se niinku siis auttaa jos jonkin verran, jos... Oi, sieltä asti. Nyt on kyllä maali. Ei, kato mitä toi sen maalivahti tekee. Andersen oikeesti, tossa olisi pitänyt taas kyllä syöttää. Hakee Stoneilla vaan taklauksia täältä, brutal nelosketju.
Ok, pääset tolppaan. Tää jätkä kyllä elää vaan timereista. Kessler, koita tulla päälle. 1-0. Nopeus iskee jälleen. Kato, sillä on joku Crosby nelosketjus. Hyvä. Malkkinit kans. Ohi tosta. Olisit nyt laukonut joskus, mutta ei. Tää jätkä elää kyllä syöttöpaikoista, vaan timeripaikoista enemmän. Ja kyllä se näkyy sillä, että se ei saanut yhtään vetoa tuossa ekas eräs. Jätkää heittäyty. Luuli, että syöttäisi. Siis jos nyt Thorntoni pääsee sieltä läpi, niin huuhuu. Se pisti lätyllä ton kyllä. Heittäytyneen jätkän yli tasotti. Kyllä lörtsy ohjaus oli. Mä näin se, ja sit mä jäin ihan seisoskelee sinne maalin kulmalle. Loistavaa. Nopea tasoitus. Joku nelosketju Hoffman. Huhhuh. No niin, nyt päästy Shane. Ja sieltä johtoon saman tien. Koska nopeus. Noin. Kattoo sen syöttöpaikan sieltä. Joo, mä oon samaa mieltä. Ui, korkeena lähtee ja johtoasemasta kolmanteen. Tää on kyllä niin vaarallinen sen noitten one-timer-paikkojen kanssa, että ei tässä voi voittoa kyllä uskoa vielä. Kyllä kaukaa lähtee, sinne vaan menee. Kyllä sen kätisyydet, sillä on ihan plääni tossa, että sillä olikin raitti siellä oikeassa laidassa. Ei! Ei siellä ollut ketään, jahas. Okei, vikat 4 minuuttia. Jätkä tulee taas niin nopeen syötölle, että huhhuh. Eipäs tuukkaa, kun Duchene pääsee kyllä nyt läpi täältä. Aha. Ja mutta sieltä. Tulihan mullekin vähän one-timer-paikkaa ja Nino. Anta tulla vaan. Kyllä töhti kaukaa. Hei, oliks tää oikeesti peli eka jäähy? Tässä vaiheessa, miettikää, peli eka ja melkein jäi oikein jäähyttömäksi tää matsi, oli niin kurinalaiset joukkueet vastassa. Tai no en mä tiedä mikä mun jengin kurinalaisuus nyt on, mulla on siellä kaikennäköisiä viilereitä, eihän se nyt pitäisi vaikuttaa loppupeleissä. Sehän todistettiin, tai no ei siinä mitään todistettu oikeesti, mutta siis se, että se vaikutus on aika pieni ja saatit kuitenkin sen aikalisen, ok. Sinne vaan, nöyrää purkuu. Meni läpi oikein. Oi, Duchene pääsee vielä sieltä oikein. PM. Ui, mene PM! Junttilää määrin melkein meni. Ei oo totta, jos tää tasoittaa tän vielä tästä toi. Joo, ihan sama siitä. Mä sain junttilää määrin melkein sisään maaliviivalle. Silloin 6 äijää siellä. Mä otan tän suoraan alas. Oi, ja blokki. Näin. Taisteluvoitto. Kyllä oli isänmaalliset 2 pistettä hoidettu tämmöisellä suorituksella kotiin sieltä. Matty Shane läpi, Niederreiter, voittomaali. Sillä joku Forsberg maalin kulmalla pari kertaa siellä, semmosia. Ihan siitä, ne oli kyllä fyysistä peliä taas, 2 taklausta sillä. Ja, mutta tähän väliin tämmönen vähän laajempi teambildi, koska hintalappukin oli tällä nyt pikkasen laajempi. Taas vaihteeksi, mutta ei mulla tässä mitään tän enempää. Tää on se tiimi, mikä teille tulee Valkerissa vastaan, jos semmoista päätätte lähteä hakemaan, niin siihen, että minä vielä oikein suostuisin siihen, niin huhhuh sentään. Ja sitten tietysti myös ultin pudotuspeleissä. Mut sen lisäksi niin, tää oli tästä tältä erää. Näkemiin!